tänä syksynä. Sinä. No, nuorisovaltuusto vie aikaa jonkun verran. Mulla on yleensä yksi kokous viikossa, mutta me on aika useassa paikassa nuorisovaltuuston kautta, niin ehkä sen takia menee enemmän aikaa. Mutta se riippuu ihan tietenkin siitä, että missä sä mukana ja mitä sä teet. Nuorisovaltuusto on opettanut mulle kaikista eniten ajankäyttötaitoja sekä johtamistaitoja. Nuvalaisen pitää olla oma itsensä ja sitten pitää olla rohkea ja pitää uskaltaa avata suunsa. Nuvalaisen pitää olla rehellinen, reipas, semmonen, että kun on luvannut hoitaa jonkun asian, niin sen kanssa sitten hoitaa. Ja että ei jätä mitään asioita puolitiehen, tekee ne niin hyvin kuin ikinä vaan pystyy. Ja sitten pystyy tekemään erilaisten ihmisten kanssa töitä. Ihan tämmönen, että on niin sanotusti vaan hyvä tyyppi, eli pystyy tulemaan hyvin toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Se on varmaan tärkeintä kaikessa tällaisessa työryhmätyöskentelyssä sun muussa. Tulevista. En ole sitä katsonut. En ole katsonut. Se on mun mielestä vaan hyvä homma. En ole katsonut vaan liittymistä, koska se on ollut niin semmoista mukavaa ajanvietettä.